Ja nyt tarvii kyllä vähän advokeittaa sitä, että jos glowing down on sitä, että jalkakarvat kasvaa ja lihoo, niin on kyllä vielä ihan vitun syvällä niin kuin patriarkaatin vankina. Niin kuin syy, miksi alun perin vittu naiset on alkanut edes ajaa säärikarvoja, on se, että Gillette halusi laajentaa heidän myyntiään. Gillette oli silleen, että hei, meidän tarvitsisi myydä enemmän näitä partakoneen teriä, jotka on alun perin ollut vähän niin kuin miehille suunnattu ratkaisu. Mutta sitten koska vaan haluttiin myydä lisää niitä teriä, niin oli silleen, milles asiakasryhmälle voitaisiin alkaa myymään näitä. Ja sitten myös se, että miten myydään tuotetta, joka ei ratkaise mitään oikeaa ongelmaa. Tuote, joka ei ratkaise mitään oikeaa ongelmaa, sitä myydään silleen, että saadaan se asiakas ensin häpeämään jotain niin kuin itsessään, ja sitten myydään ratkaisua siihen, että miten sä saat tämän häpeän pois. Että sut on ensin häpäisty sillä, että on jotenkin häpeällistä, että sun jaloissa on karvaa. Ja sitten myydään sitä ratkaisua, että hei, näillä meidän tuotteilla sä saat nämä säärikarvat pois. Niin oikeesti jalkakarvojen sheivaaminen on ollut yksi ihan vitun iso scam. Ja mitä tulee tähän lihoamiseen, niin mä en usko tämmöiseen sizeism. Että mä en niinku usko siihen, että ihmisen koko jotenkin määrittelee sitä, että onko hän glowed up vai onko hän niinku glowed down. Niin suosittelen kyllä kaikille, jotka vielä assosioittaa niinku tämmöisen säärikarvojen kasvamisen ja lihoamisen johonkin glowing down. Että ketä tommonen niinku uskomus palvelee ja saako se niinku itsensä tuntemaan siellä syvällä sisimmässä. Niinku, onko siellä sellainen olo, että niinku, täällä minulla syvällä sisimmässä niin sieltä niinku kumpuaa rakkaus ja rakkaudelliset ajatukset ja rakkaudelliset uskomukset. Ja että olisiko siinä omassa uskomusjärjestelmässä ehkä jotain juttuja, missä tarvitsisi niinku unsubscribe.